Oikein hyvää aamupäivää kaikille. Tervetuloa mukaan. Onnen arpa. Suora lähetys voi ihan justiinsa alkaa. Mutta ennen kuin lähdetään pelaamaan pelejä, niin käydään katsomassa, mistä tässä kampanjassa on kyse. Ostamalla kaikkien kotien onneksi arvan, tuet Väestöliiton tärkeää työtä lasten, nuorten ja perheiden hyväksi. Lähetä viesti ARPA numeroon 16499 ja voit samalla voittaa 20 000 euron arvoisen superlahjakortin, upean Unikulma-sänkypaketin, timanttikorusetin, matkalahjakortin tai vaikka iPhone-puhelimen. Lähetä siis viesti ARPA numeroon 16499 tai soita numeroon 0600 02000. Ja takaisin ollaan täällä, ja hei, nyt ei muuta kuin nyt tiedätte, mistä on kyse, eli Väestöliitto meillä on täällä edun saajana. Ja nyt mennään sitten heti ensimmäiseen peliin kiinni, ja tuossahan lukeekin tämä peli, näkyy tässä, eli etsi yksi suomalainen kaupunki, joka on nyt tuonne leivottu tuohon taikinaan joukkoon. Ja pari kymppiä lähtee sitten, jos kerrot mulle oikean vastauksen suorassa lähetyksessä. Mukaan voi päästä ostamalla arvan numerosta 0600 02000. Yksi soitto on siis aina yksi ostettu onnen arpa, mikä voi tuoda sulle mikä tahansa voitto. Voitothan näkyvät siis tässä koko ohjelman aikana. Silläs lailla, ja se on kuulkaa keskiviikko tänään, keskellä viikkoa mennään, pikku lauantaita vietetään tänään, kyllä. Ja heti alkuun kerrottakoon, tänään on sitten nimipäiviä viettävät Aarre ja Aarto, niin hyvää nimipäivää kaikki Aarre ja Aarto nimiset henkilöt siellä. Ja onpa aurinkoinen päivä, joho, tänään on aurinkoinen päivä ympäri Suomen maata, kyllä. No jossakin voi vielä olla ehkä vähän pilvistä, mutta kyllä on tulossa aurinkoa tänään. Saatte nauttia sitä aurinkoisesta päivästä. Mutta hei, kuka tulee kertoa mulle tämän ensimmäisen vastauksen? Mikä kaupunki tää on sitten, mikä löytyy tuolta? Minäpäs voin laittaa taas kiinni tämän paidankin. Huomasin, että se oli jäänyt auki. Se mahtuu niin hyvin kiinnikin nyt, niin kiva laittaa. Nyt on arvon ostanut henkilö linjalla. Halo, halo, kuka siellä? Seija. Huomenta, Seija. Mitä kuuluu? Huomenta. Kiitos, hyvää. Todi. Kuule, se olisi yksi kaupunki, ja mikä se on? Hanko. Hanko. Kyllä se on aurinkoinen Hanko, ja nyt on aurinkoa kyseessä tänään muutenkin, niin aurinkoinen päivä, ja Hankohan se oli siinä. Todi. Ja pari kymppiä lähti Seijalle. Paljon onnea sinne, ja seuraava peli tuli ruutuun. Noni, taas yksi Suomen kaupunki tästä. Katso, mistä se löytyy. Nämä pelithän on semmosia, että siinä voi jopa 4 lukusuuntaa tarvita. Jopa 4 lukusuuntaa voidaan tarvita. Ei välttämättä, mutta kunhan varoitin tässä, että saattaa olla, että joissakin peleissä on niinkin monta eri suuntaa, mitä täytyy käydä läpi ennen kuin löytää sitten niitä oikeita vastauksia. Mukavia lämmittelypelejä tässä alkuun. Nyt tulee arvon ostanut henkilö. Haloo, kuka siellä? Soile. Heippa Soile, mitä kuuluu? Ihan hyvä. Jahas, ja nyt sitten kaupunki, mikä? Lapua. Lapua, se siellä kyllä löytyy. Tap, tap, tap. Jes, saatiin taas oikea vastaus. Ja ei mitään muuta kuin voidaan mennä sitten taas seuraavaan peliin. Mikä sieltä tulee? Jahas, sillä lailla. Ja yksi suomalainen kaupunki pitäisi löytyä myöskin tästä pelistä. Mikä se on? Edelleen vähän lämmitellään tässä vasta. Joo. Hei, muistakaa siitä, että näissä peleissähän voi olla kompastuskiviä. Älä niihin kompastuskiviin, vaan kompastu. Niin, ja siellä voi olla joku kaupunki, joka näyttää, että se olisi oikea vastaus, mutta ei olekaan. Nyt tulee arvon ostanut henkilö linjalle. Halo, halo, kuka siellä? No, täällä on Pirjo, moikka. Huomenta, Pirjo. Kuules, täällä olisi nyt taas kaupunkihakusessa. Mikä se niin, nyt on? Niin on, ja nyt tuli niin äkkiä tämä, no niin, niin tämä tulikin uusi peli, että joo. Tää on nyt, sä saat tuttuun tapaan 3 hetkeä kyllä katsoa. Kurikka. Kurikka? Onko siellä Kurikka? No kyllähän, siellä oli Kurikka. Tap, tap, taa, hyvä. Yes, yes, yes. Kurikka, kuten huomaat, että se oli ylhäältä alaspäin tuo Kurikka, niin täytyy tarkistaa ne 4 eri lukusuuntaa aina varmuuden vuoksi. Hei, nyt sitten 2 kaupunkia nyt lähdetään hakemaan. Annetaan sitten 30 oikeasta vastauksesta, eli 2 suomalaista kaupunkia. Mitkä ne ovat tässä pelissä?
En osaa sanoa, kuinka monta suuntaa tässä nyt joutuu käyttämään, mutta muistakaa, että nämä vastauksethan voivat olla 4 eri lukusuunnasta. 2 suomalaista kaupunkia. No, kuka tulee kertoa nyt tämän 30 € vastauksen? Ei tämä nyt niin paljon vaikeammaksi pitänyt mennä, vai menikö? Ja hei, muistakaa, että täysikäinenhän täytyy olla, kun olet mukana osallistumassa. Jokainen soitto on tärkeä, meillä Väestöliitto on täällä edunsaajana. Ja sitten voit voittaa aina voittoja, kun tulet linjalle ja kuulet siellä, että oliko arvalla sitten se voitto. Niin, aina yksi soitto on se yksi arpa ja niitä arpoja voi ostaa useampikin. Ja silloinhan se voittomahdollisuus suurenee. Nyt sitten olisi kiva saada tämä 30 € voittaja tänne pikapuolin. Kuka kertoo mulle vastauksia? Eli nyt sitten tämä ensimmäinen peli tässä, missä haetaan 2 suomalaista kaupunkia. Katsotaan, miten käypi. Kuka mahtaa tulla seuraavaksi? Kuka nappaa 30? No, katsotaan. No nyt tulee arvonostelut henkilö. Halo, halo, kuka siellä? Heija. Heippa Ralla, mitä kuuluu? Kiitos, hyvä. Kuule, sä oot tuossa meidän touhuutätti, niin mitä sä oot tänä aamuna tehnyt? Kuule, käytiin vene panemassa nurinpäin. Jasso, no se on hyvä laittaa kyllä tähän aikaan vuodesta. Joo. Ei enää tarvi veneillä mennä. Ei. Kuule, nyt sitten 2 kaupunki, missä ne on? Espoo ja Mikkeli, kuulostaa hyvältä. Ja se oli just oikein. Tap, tap, taa. Siellä on veneet nyt laitettu nurin sitten. No niin, se on hyvä. Se tähän aikaan vuodesta eipä tarvi veneillä sitten kauheasti. Ja seuraava peli näkyy tässä. Ja 2 kaupunkia haetaan myöskin tästä pelistä. Mistä ne löytyy? Katso sitten 4 eri lukusuunnasta ihan varmuuden vuoksi. Ja muista, että tuolla voi olla niitä kompastuskiviä. Niitä ei kannata tulla kertoa mulle. Ne, jotka on tavallaan väärin kirjoitettu, niitä on tuolla kans jemmattu mukaan. Eli oot tarkkana vastauksen kanssa. Tää alkaa menee vaikeampaan suuntaan nyt nämä pelit, joten oot tarkkana. Kynä ja paperikin voi ottaa käyttöön, jos haluat itse kirjoittaa sitten itsellesi vastaukset ylös. Nyt tulee arvonostanut henkilö. Ja haloo, kuka siellä? No, Inkeri täällä. Moikka, Inkeri. Mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvä. Tää tuli aika nopsaa tää peli, mutta katsotaan niin nyt sitten. Niin näköjään, joo. Joo. Edellistä. Edellisen olisi tiennyt tietenkin, joo. Mutta sä saat vähän aikaa kyllä katsoa. Ja muistat, että siellähän on myöskin näitä kompastuskiviä. Älä niitä vaan sitten ota. 2 kaupunkia. Loviisa ainakin on siellä. Ja... Loviisa. Miksi se toinen on? Ei siellä kuule Loviisa edes ole. Ei, kun se on se oli väärin Loviisa. Ei ole siellä Loviisa. Valitettavasti meni väärin nyt heti. Voi harmin paikka. Ei ollut Loviisaa siellä. Ei. Katsotaan, hei, mikä tässä oli sitten. 2 kaupunkia. Siinä olisi ollut siis Orimattila, missä minä asun, ja sitten olisi ollut Ulvila. Ulvila ja Orimattila. No niin, mennään seuraavaan peliin. Katsotaan nyt sitten. Ei enempää vääriä vastauksia. Tämä tuli niin nopeasti, mutta mä toivon, että nyt ehdit katsoa tätä vähän paremmin. 2 suomalaista kaupunkia. Löytyykö ne sieltä? 2 kappaletta. Muista 4 eri lukusuunnasta katsoa. Ja muistakaa, että just tuossa kävin nyt tuon Loviisan kanssa. Ne on just nämä kompastuskivet, jotka äkki sieltä kun katsoo, niin voi ajatella, että se on siinä, mutta ei ollutkaan. Katsotaan, miten tässä käy. Täälläkin voi olla kompastuskiviä. 2 kaupunkia pitäisi kuulla. Onks kelläni siellä jo löydetty? Kuka meidän 4. Onko 4. vai 5. voittaja? Mä en muista itsekään, kun tässä menee niin vauhdilla mennään nyt. Mutta 30 lähtee oikeasta vastauksesta. Kyllä se taitaa olla 4. voittaja, kun me nyt on tulossa. Meillä on 3 voittajaa ollut nyt tähän mennessä plus 1 väärä vastaus.
No katsotaanpas, kuka tulee sitten kertomaan oikean vastauksen nyt tähän peliin, joka nyt on ruudussa parasta aikaa. Muistakaa, että mukaan pääsee soittamalla 0600-02000 numeroilla. Mä voin sanoa sen, että tämä ei mene helpompaan suuntaan kyllä nyt enää. Niin. Kyllä tämä vaikeustaso tulee nousemaan tästä, kun eteenpäin mennään ohjelmassa tänä keskiviikkona. Katsotaan, miten käypi. Saadaanko me oikea vastaus nyt tähän peliin? Onko kellään nyt vastaus tähän peliin antaa? 30 euroa. Lähtee siis oikeasta vastauksesta. 0600-02000. Vielä ehtii mukaan. No, katsotaan miten käypiä. Täysikäinen muista, että pitää olla täysi-ikäinen 18-vuotias, kun oot mukana osallistuvassa. Mutta nyt saapuu sieltä joku. Ja kuka? Haloo, kuka siellä? Haloo. No täällä on Ulla-Maija, hei. Eipä Ulla-Maija, kiva kun oot mukana. Tervetuloa suoraan lähetykseen. Joo, kiitos. Mutta kun tää tuli niin yllättäen, kun ne soitti mulle, en mä yhtään nähnyt tätä taulukkoa nyt tässä. Voi näin. Ei. Totta, näet sä nyt taulukkoa? No mä näen nyt nämä kaikki kirjaimet, mutta mä aika nopeasti yleensä keksin kaikkia. Nyt mä en keksi yhtään mitään, en yhtä ainutta kaupunkia. Älä viitti, mutta mä annan sulle taas tuttuun tapaan 3 hetkeä katsoa. Niin. Mikä se voisi olla siellä? Ja 2 kaupunki pitäisi olla sitten. Ja 2 hetkeäkin niin. Nyt annetaan enää. Just joo. Ei, nyt ei tuu mitään. Eikä tuu? Ei. Voi harmi. No hei, mutta käydä katsoa, mitkä nämä on. Mitkä nämä kaupungit on? Nämä oli vaikea peli tämä. Siellä on Virrat ja sitten oli Parainen. No oli kyllä aika vaikea. Virrat ja Parainen. No hei, mennään seuraava peli ja toivottavasti se nyt olisi semmoinen vähän helpompi, mutta enpä usko. Nyt kun haetaan 3 suomalaista kaupunkia. Niin, täällähän ei siis vaikeustasohan, te tiedätte jo, ei mene helpompaa suuntaan, vaan vaikeampaa. Hei, annetaan 40 nyt tästä kuitenkin, jos joku osaa kertoa. 3 kaupunkia. Kaksi väärää vastausta ollaan saatu tähän mennessä. Näissä peleissä. Nyt mä toivon, että tähän tulee oikea vastaus. Ja 3 suomalaista kaupunkia. 3 suomalaista kaupunkia on nyt hakusessa. Nyt tulee arvanostanut henkilö linjalle. Halo, kuka siellä? No aina täällä huomenta. Ja täällä huomenta. Ei meinaa löytää, mutta Lieksa minä olen löytänyt jo. Jaha, Lieksa. No se kuulostaa hyvältä. Sitten ei ole enää kuin 2. Vielä 2. Niin, vielä 2. Niin. Sitten on Vantaa. Olisiko Vantaa, ei, katsotaan. Ei ole. Se on väärin kirjoitettu. Joo, se oli väärin. Ei. On, se on väärin. Ei, se oli väärin. Lieksa olisi yksi hyvä, mutta 3 hetkeä. Hetkinen. Juu, saat 3kin. 3 pitäisi keksiä. Ja 3 suomalaista kaupunkia, joo. Tämä on vaikea. Tämä on vaikea. Parkano on. Parkano, no niin. Nyt kuulostaa hyvältä. Parkano ja Lieksa. Vielä 1. Voi. 2 viimeistä hetkeä. Voi kun ne hoputtaa mua siinä korvassa koko ajan, että 1 viimeinen no, niinhän hetki. Niinhän ne tekee, kyllä ei jaksa meitä odottaa. No, ei ne jaksa koskaan odottaa. Vielä se viimeinen. Heitä joku vaikka. Minkä minä sanoisin? Äkkiä. Sanotaan Somero. Somero? Onko Somero? Niin. Katsotaan, olisiko se Somero? Ei ollut Somero. Ai, Alavus olisi ollut ja Parkano ja sitten se Lieksa. Ai, hemskutti. No, mutta otetaan seuraava peli sitten ruutuun. Voihan nenä.
Nyt sitten hei, seurapeli on tulossa ruutuun ja minä luen vetoa, että se ei ole mikään helpommin peli. No eipä ollutkaan, ei. 5 suomalaista kaupunkia. 5. Yhtä monta kuin on sormeja tai nakkeja, se on nakkisormeja tässä ruudussa mulla näytillä. 5 suomalaista kaupunkia. Ai, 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 ai. 40, mutta 5 suomalaista kaupunkia pitää mennä oikein. Ai, ai, ai. Meillä oli 3 väärää vastausta jo aiemmissa peleissä. Annetaan 100 € vaikka tästä pelistä, jos joku kertoo oikean vastauksen, niin 100 €. Nyt kun haetaan 5 suomalaista kaupunkia tässä pelissä. Nyt ota kynä ja paperi. Se on ihan... Se helpottaa, jos ottaa vähän kynää ja paperi. Olisiko se helpottaa? Joten. Katsotaan, miten käypi. Tänä keskiviikkona, osaako siellä joku nyt tämän pelin sitten löytää oikeita vastauksia tähän? Saa nähdä. 100 € odottaa. Hei, mä eilen lähetin Nurmijärvelle terveisiä. Eipä mennyt perille. No eihän, siellä katsottu ohjelmaa sitten eilen Nurmijärvellä. Nyt Nurmijärvelle uudestaan terkkuja sinne. Joo. No niin, sinne Nurmijärvelle meni terkut sitten tänään. Ehkä, katsotaan, mä saan kuulla myöhemmin, että menikö perille vai eikö. 100 € täällä odottaa, kuka mahtaa tulla kertomaan. Muistakaa sitten, hei, nyt tähän peliin kannattaa nyt ottaa huomioon se, että 4 eri lukusuuntaa kannattaa käyttää. No mitä ne 4 eri lukusuuntaa tarkoittaa? No te tiedät, että normaalisti luetaan aina vasemmalta oikealle, mutta nyt pitää olla oikealta vasemmalle, ylhäältä alas, alhaalta ylös. Hei, annetaan 200 €, toi pieni summa 100 € ei lämmitä paljon. 200 €, kun näin vaikea peli. 5 suomalaista kaupunkia ja 200 €. Katsotaan, miten käy. Mukaan pääset, jos on täyttynyt 18, soittamalla ruudussa näkyvään numeroon 0600 02000. Yksi soitto on aina se yksi arpa, ja arvalla, tai sitten linjalla kun oot, niin kuulet, tuliko arvalla voitto? Niin, kyllä. Sieltä voi tulla mikä tahansa robottipölyimuri, niin pääset vähän helpommalla siivouksessa. Mutta joo, täysikäinen täytyy siis olla, eli täyttänyt sen 18. Minäkin olen täyttänyt 18 muutama vuosi sitten. 200 €. Keittiöveisitarvikesettikin voi tulla sun arvalla voittona. Toi on hieno toi keittiötarvikesetti. Katsotaan, miten käypi. Löytyykö tuolta 5 suomalaista kaupunkia? Nyt siis ei riitä 3 tai edes 4, vaan pitää olla kaikki 5. Meillä oli ongelma jo tuossa, kun haettiin vähän vähemmänkin kaupunkia. Nyt tuli sitten 5. Pitäisi löytää tästä pelistä. Katsotaanpas, miten tulee käymään. Annetaan 50 lisää tuohon palkinnoksi, eli 2,5 €, jos saadaan oikea vastaus. Sillä saa jo vielä enemmänkin karkkia, jos haluaa karkkia ostaa koko rahalla. No miettikääs nyt, kun joulukin on tulossa, suklaarasioita. Kuinkas monta suklaarasiaa saat 2,5 €? Sen voit laskea siinä ihan omaksi iloksi. Nam nam. Siinä olisi paljon suklaata syötävänä. Tai lahjaksi annettavana ystäville, tuttaville, käy sitä kylässä tuolla joulun aikana. Tai muutenkin. Viisi suomalaista kaupunkia, 2,5 €. Tätä peliä mä en halus kauhean pitkään pelata. Mä halusin mennä seuraavaan peliin, joka odottaa jo. Joo, mä muistan, että joku on mukana oli maanantaina, kun pelattiin, niin piti pelata mun suosikkipeliä. Eihän me ehitty pelata, kun tuli pelkkiä vääriä vastauksia. Me jatkettiin ja tänään se on tulossa, kyllä. Minä lupaan, että tänään se tulee, kyllä. Tuli vaikka väärä vastaus tähän, niin kyllä minä lähden pelaamaan toista peliä. Oli sitten miten kävi.
Joo, mä tiedän, että moni oli pettynyt silloin maanantaina, kun ei päästy pelaa sitä peliä. Mm. Äitikin sanoi, että harmi, mutta näin se voi joskus käydä. Että. Mm. Mutta nostaa pottiin 300 euroa, jospahan se auttaisi. No niin, 300 euroa. Kiva summa. Muistakaa, että hyvän tekeväisyyteen menee sitten nämä teidänkin lahjoittamat. Niin, vai kun soittaa, niin on mukana myöskin tukemassa. Nyt on Väestöliitto tässä kampanjassa. Auttaa perheitä ympäri Suomen maata. Eli sinäkin voit olla tänään mukana auttamassa ja tukemassa. Hyvää asiaa. Mm. Eli 0600 02000. Heti jos tiedät oikean vastauksen. Vai pitäisikö meidän näyttää vaan nämä vastaukset ja mennä seuraava peli? Se on joku on sitä mieltä, että kyllä. Älkää nyt antako periksi, jos ootte jo lähestymässä viittä oikeaa vastausta. Onko kellään kaikki 5 kaupunkia? On aika vaikeet löytää, niin... Ja täällä voi myöskin olla sit niitä kompastuskiviä. Niitä kannattaa varoa. Mm. Tuli mieleen kompastuskivistä, niin olin matkaoppaana tuolla Egyptissä, niin silloin piti kyllä kertoa kaikille meidän asiakkaille, että nyt mennään, kuulkaa, suoraan tästä, kun mennään, ei katsota oikealle eikä vasemmalle, vaan mennään suoraan vaan, koska aina joku oli muuten ostamassa jotain. Joo. Hei, tehdäänpä silleen, että 3,5 euroa. Joo, 3,5 euroa, niin sillä saat kivasti lisää sitten vaikka suklaata ostettua. Mm. Nyt joku miettii, että ei mitään suklaata. Joku haluaa vaikka sukkia käydä ostamaan. No sitten, ei muuta kuin sukkia ostamaan sitten vaikka koko perheelle, niin nyt löytyisi kivasti sitten rahasumma. 3,5 euroa. Nyt oikein parhaille pelaajille tässä olisi mahdollisuus päästä voittamaan, jos löydät kaikki kaupungit. 5 kappaletta. Mm. 5 kappaletta suomalaista kaupunkia olisi nyt tarjolla tai etsinnässä tässä. Oi, joku mietti, että missä siellä on ne koirat nyt tänään? No eipä oo koiria mukana tänään, ei. Tänään en ottanut yhtäkään koiraa mukaan. Nyt on kaikki on kotona tänään hoitajan kanssa. Mm. Ja tuntuu kyllä tää vähän yksinäiseltä täällä olla studiossa, kun ei oo koiran koiraa mukana. Kyllä te koiran omistajat te tiedätte, mistä minä puhun. Mm. Mut ei siinä mitään. Tänään tällä tavalla. Kyllä minä ensi viikolla sitten otan heidät mukaan. Katsotaan, ketä otan mukaan. Mutta nyt katsotaan, miten käypi tässä pelissä tänään. Lahjakortti 2 000. Sekin voi tulla sun arvalla siis voittona. Muista, että jokainen soitto on aina se yksi arpa. Ja sieltä voi tulla mikä tahansa voitto. Mm. Joka päivä saadaan voittoja jakaa paljon. Tänäänkin saadaan jakaa paljon voittoja. Ja tänään toivon mukaan saadaan paljon myöskin lahjakortteja tästä palkinnoksi antaa. Eli näistä oikeista vastauksista. Niitä on jo mennyt tänään, mutta 3 väärää vastausta on myös tullut. Mm. Ja siksi pitää olla varovainen. Ja ottakaa kynä ja paperi. Jos sulla on kynä ja paperi, ota käyttöön. Mm. Mullekin kynä tässä paperi, mutta annetaan 400 euroa. Mä kirjoitan tänne Anne-Marille viestin. Jos Anne-Mari nyt katsoo, kun mä laitan sille viesti tässä. Joo. Elikkä tällä ei sun kannata ottaa nyt paperi käteen, kynä ja katsoa ensin peliä, okei. Sitten jos löytyy sieltä yksi, aha, sitten kirjat sinne, että numero 1, kaupunki se ja se. Sitten jatkat etsimistä. Sitten jatkat, ja sitten vaikka 2, ja se,
kaupunki. Eli tällä tavalla, mutta tämä on nyt Anne-Maria, tämä lappu. Mä laitan hänelle tämmöisen lapun tänne. Katsotaan näkyykö hän sen, kun hän tulee huomenna juontamaan. Niin täällä on kiva lappu odottamassa. No niin. Kassotaan. Hei, nyt keskittykää siinä. 400 euroa tarjolla nyt oikeista vastauksista. Ja 5 kaupunki. Joo, ei saa olla 3 tai 4. Ihan vettä vaan oli, kuulkaas, tuolla mun kupissa. Joo, jokuhan mietti, että mitä sillä on siellä kupissa oikein se juo. Ei ole limppari, ei, eikä ole kahvia, eikä teetä. Ihan kuulkaa, on hanavettä. Suomessa on niin hyvää hanavettä. Hei, nyt muuta minäkin voin tässä kertoa sitten, kun mä kuuntelin tätä radioa. Mä kuuntelen aamuisin, kun mä tuun töihin, niin nyt puhuttiin paljon sitä jodista, että nyt pitäisi ostaa jodia kauheasti. Joo, mutta vain jos on alle 40. Niin, jos on alle 40, ei sen vanhemmat sitten tarvitse mitään jodia käydä hakemaan. Joo, ja sehän on vissiin loppukin jo. Mutta joo, ihan tälle vaan tiedoksi. Annetaan hei 450 euroa. Noin. 450 euroa. Kuka osaa kertoa 5 suomalaista kaupunkia? 5 kappaletta. 5 suomalaista kaupunkia. Tätä löytyy 5. 4 eri lukusuuntaa. Muistakaa, 4 eri lukusuuntaa kannattaa myöskin katsoa. Se auttaa. Se auttaa asiaa, jos haluat löytää ne kaikki vastaukset, niin kannattaa mennä sitten vähän niin kuin etsiin silleen vasemmalta oikealle tietenkin, kuten aina kirjoitetaan kaikki, mutta myöskin oikealta vasemmalle ja ylhäältä alas sekä alhaalta ylöspäin. Eli lukusuuntia on siis 4. 4 kappaletta. Mutta 5 kappaletta kaupunkia pitäisi löytyä. Joo, ei riitä 4, vaan 5 kaupunkia. Joku mietti äsken sanoi 4 jotain. Niin, se 4 lukusuuntaa voi katsoa. Mutta 5 kaupunkia täytyy löytää. Kyllä, 5 kaupunkia. Se on, kuulkaa, tänään se pikku lauantai keskiviikko, aatelkaas. Ja hieno ilma on tänään luvattu tälle koko päivälle. Mä mietin kanssa tänään, kun mä tuun kotiin. Jos mä ehdin vaan, niin mun pitää yrittää vähän haravoida tai jotain. Ottaa pikkasen edes pois noita. Mulla on hirveän isot pihat siinä, joo, ja kauheasti on lehtiä tullut taas. Jos joku haluaa tulla meille haravoimaan, jos joku oikeasti tykkää haravoida, sehän on aivan mahtavaa. Ei mun mielestä, mutta jonkun mielestä. Saa ehdottomasti tulla meille haravoimaan. Kyllä. Minä annan 500 euroa. Joo, 500 euroa nyt tästä oikeasta vastauksista. Kyllä, jos joku kertoo 5 kaupunkia. Ja jos kertoo 5 kaupunkia oikein, niin saa vielä bonuksena tulla meille haravoimaan. Mä en usko, että kukaan lähti soittaa nyt enempää, koska minä lupasin, että saa tulla meille haravoimaan. Vaan päinvastoin, no en minä sitten, apuva. Ei tarvitse tulla meille haravoimaan, ei. Mutta kyllä tämän voi voittaa tämän 500 euroa ihan vaan kertomalla nämä 5 kaupunkia. Se riittää. Mutta mulla on semmoinen suunnitelma nyt, kun tässä on nurmikot nyt sitten saada pois ne lehdet, niin mulla on semmoinen nurmikon leikkuri. Joo, semmoinen leikkuri, joka myöskin kerää sit kaiken, kun mitä se leikkaa. Ja sillä, kun me ei vaan kuule Eesun taas, niin se kerää kaikki nuo lehdetkin. Että ihan vinkkinä vaan. Joo, tämä on semmoinen akkukone, mikä mulla on, niin sillä mä saan aika hyvin pois kaikki ne lehdet sieltä. Näin se on, kun on niitä koivuja siellä vieressä muutamat kyllä, ja niistä lähtee niin paljon nyt lehtiä, että se on tää aika vuodesta. Keltaisia lehtiä on kaikkialla pitkin nurmikkoa. Niin, ja se tiedätte, kun mulla on niitä koiria sit siellä, kun käy tarpeilla myöskin, niin sit on vähän vaikeeta nähdä ihan kaikkia juttuja, ja
saattaa astua vahingossa sitten. Oho, kävipä näin. Mm. Mut joo, robottipölyimuri näkyy tuossa. Sekin voi tulla sun arvalla voittona. Helpottaa siivoamista. Sisustuslahjakortti, jos tarvii vaikka jotain uusia vilttejä, nyt kun on viileät ilmat alkaa tulla. Ticketmaster Go Gift, tämmöinen lahjakortti, arvo 400 euroa. Myöskin siellä ne voi tulla sun arvolla, mikä tahansa näistä voitoista. Mutta tämä 500 euroa, no tämä lähtee palkinnoksi, jos kerrot oikein vastaukset, eli 5 kaupunkia tästä pelistä. Ja 4 eri lukusuuntaa. Muista se, että 4 eri lukusuunnasta kannattaa tarkistaa nuo vastaukset. Hmm. Ja ne on kaupunkeja, mitä haetaan, ei maita, ei haeta mitään kyliä, ei kaupungin osia, eikä mitään järviä, vaan kaupunkeja. Jo ei automerkkejäkään. Niitä ei olla pelattu aikoihin muuten automerkkejä. Joo, hei, sitä automerkkiä voitaisiin joku päivä kyllä pelatakin. Sitä pitkästä aikaa olla pelattu automerkkejä. Pitääpä laittaa tuohon vähän toivelistalle, että automerkkejä, kiitos. Joo, semmoinen peli olisi kiva taas. Pitkästä aikaa. Mä aina opin niistä niin paljon, koska en tunne kauhean hyvin noita automerkkejä. Mm. Mutta nyt ei haeta automerkkejä, vaan nyt haetaan ihan, kuulkaas, suomalaisia kaupunkeja. No joku miettii, että tuossa vaikka jos katsoo, että Lima ei ole suomalainen kaupunki. Lima on tuolla Perussa oleva kaupunki, Lima. Mm. Eli ei käy semmoinen kyllä tänne vastaukseksi. Mulla on ystävä, joka asuu pitkään, monta vuotta tuolla Perussa. Hmm. Kyllä. Hei, muistakaa, että tää peli on pian päättymässä. Joo, ei me tätä kauhean pitkään pelata. 500 euroa tarjolla, hei nyt sitten, niin hopi mukaan. Nyt pitää saada voittaja. Joo, nyt pitää saada voittaja. Eli katsotaan nyt, miten käypi. Onko sulla puhelin siinä? No mulla on tässä tietenkin taskussa. Ja hiljaisella tilalla on, kuten aina. Mutta 0600-02000 heti tähän numeroon, kun soittaa, niin voit olla se henkilö, joka päätyy jopa voittamaan tämä 500 euroa. Se mahdollisuus on nyt olemassa. Mutta ei kauaa enää. Hmm. Hei, mähän ilman voittajaa en halua nyt tässä pelissä tätä peliä, koska 3 väärää vastausta tuli jo aiemmissa peleistä. Niin, tehdäänpä silleen, että mä tarjoan teille nyt 3 sekä 4 oikeasta vastauksesta joku pienemmät summat. 300 ja 400 euroa. Joo, tehdään niin, että 3 kaupungista kun on menee oikein, saat 300 euroa ja 4 saat 400 euroa. Nyt näkyy tuossa. Nyt sitten tässä on voittaja. Ja 500 euroa, jos kerrot kaikki 5 oikein. Sulla on 3 eri vaihtoehtoa. Kerrot mulle 3, 4 tai 5. Mm. Ja voittajaa nyt kaivataan. Tää peli ei ole kauaa enää tässä ruudussa. Me mennään seuraava peli pian pelaamaan. Joo, ja tänään se on tulossa, tämä mun suosikkipeli. Tulee sitten vaikka vääriä vastauksia tähän, niin minä en välitä siitä. Minä menen ja otan tuon pelin tänne. Sanotaan mun korvaan sitten mitä vaan. Kyllä, koska maanantaina oli tarkoitus pelata, mutta eihän me päästy pelaamaan sitä silloin. Ei, syystä, että meillä meni niin pitkään siinä yhdessä pelissä, kun tuli pelkkiä vääriä vastauksia. Mutta siinä lopussa saatiin sentään 1 oikea vastaus. Mutta tähän nyt pitää saada oikeita vastauksia. Mielellään 5 kaupunkia. Ottakaa nyt se kynä ja paperi sieltä ja kirjatkaa sitten ne vastaukset siihen. Mm. Suosittelen, ettei vaan nyt käy niin, että sulla on nyt kaikki 5 tiedossa ja sitten sä tuut tänne suoraan lähetykseen ja sitten sä kerrotkin kaikki 5 ja ops, menikin 1 väärin. Joo, kun täällä voi kompastuskiviäkin olla. Muistakaa katsoa 4 eri lukusuunnasta. Nyt tarkista vielä kerran, että sulla on ne kaikki siellä tiedossa. Mm. Kaikki 5. Toki saat 4 euroa, 3 euroa. Mutta kyllä mä toivon nyt, että saataisiin jakaa 500 euron lahjakortti, koska sillä tekee paljon enemmän.
voi vaikka niitä joululahjoja sitten ostella. Kyllä se joulu pian tulee. Joo. Mä en tykkää puhua tuosta joulusta vielä, kun ei olla niin pitkälle vielä. Vaan se jouluhan on tulossa, joo, mutta me ollaan vasta lokakuussa nyt. 12. päivähän on tänään, jos joku ei tiennyt. Katsotaan, miten käypi. Tänään ei ole mikään liputuspäivä muuten. Sehän taisi olla se maanantai, kun oli liputuspäivä. Se oli Aleksis Kiven päivä silloin. Tänään ei ole mitään liputuspäivää. Ei ole. Ei ole tänään semmoista päivää, ei. Hei, nyt sitten 3, 4 tai 5 kaupunkia. Tähän peliin tarvitaan oikeita vastauksia. Eli nyt saman tien, ei sitten hetken päästä, vaan heti. Hop hop, tsup tsup. Tsup tsup ketsup. Yksi soitto on aina se yksi arpa. Ja ties vaikka silloin, kun sinä nyt soitat, niin sieltä tulee joku kiva voitto. Ja ties vaikka päädyt jopa tänne suoraan lähetykseen mukaan. Nyt mä oon siis tarjonnut teille 3 eri vaihtoehtoa. 3 eri summaa voittaa. Nyt mä kaipaan jonkun teistä tänne. Voittamaan joko 300, 400 tai 500. Riippuen sitä, kuinka monta oikeaa vastausta tulee. Minimi 3. Mutta mulla on semmoinen tunne kyllä nyt, semmoinen ihme tunne on, että mä saan pian kuulla 5 kaupunkia. En tiedä miksi. Mutta mä toivon niin, että 5 kaupunkia saan kuulla, jotta voitaisiin jakaa tuo 500 euron lahjakortti. Niin, koska kuten sanoin jo aiemmin, sillä saa paljon enemmän kuin näillä pienimmillä summilla. Mutta olepa tarkkana. Minimi 300 euroa, jos kerrot 3 kaupunkia 5 mahdollisesta. Ja 4, jos kerrot. Saat 400 euroa ja 5, toki tuo 500 euroa. 3 väärää vastausta ollaan jo aiemmin tänään saatu. Ei tästä pelistä, vaan aiemmista peleistä, jossa pyydettiin vähän vähemmän vastauksia. Vaikeustaso tietenkin on noussut tässäkin, mutta mä toivon, että me saataisiin ihan pikapuolin puhelin pirinää tänne studioon. Joku tulisi kertoa se oikea vastaus. Ja mennään seuraavaan peliin. Se mun suosikkipeli on siis tulossa tämän jälkeen. Joo, kyllä. Mä oon luvannut sen nyt, että tänään se tulee. Kyllä vain. Se on se, että peli on päättymässä. Kyllä, tämä peli päättyy. Joten nyt ei muuta kuin mukaan sitten, jos haluat tähän tulla kertoa oikea vastaus ja voittaa 500 euroa, niin 0600 02000 se numero. Ja heti kun olet linjalla, kuulet, tuliko voitto sun arvalla. Kyllä, mitä useamman arvan ostaa, sen suurempi voittomahdollisuus tietenkin on. Ja myöskin se mahdollisuus kasvaa, että pääset mukaan suoraan lähetykseen kertoa sun vastaukset. Jos sun vastaukset on kaikki 5 oikein, saat 500 euroa. Mikäli on 4 oikein, saat 400. Jos on 3, niin saat 300. Peli on päättymässä. 18 vuotta, jos on täyttänyt, tervetuloa mukaan osallistumaan. Onnen arpa, hyväntekeväisyys arpajaisiin. Täällä minä, Janne, odotan, että kuka mahtaa tulla kertoa kaupunkeja. Kaupunkeja. Ja se on se hyvä puoli tässä, kun tähän tulee mukaan osallistumaan. Ei pelkkä se, että voit voittaa voittoja, vaan myöskin se, että oot mukana tekemässä hyvää. Yhdessä voidaan saada muutoksia aikaiseksi. Ja Väestöliitto on tässä kampanjassa edunsaajana. Tuotot ohjautuvat heille. He pääsevät sitten auttamaan perheitä. Joten tärkeällä asialla ollaan. Ja sinäkin voit päästä tänään voittamaan. Aattele, niin. No tää 500 euroakin tässä odottaa nyt vaan tää palkinto. Että joku tulee nappaamaan, jos kerrot 5 kaupunkia. Mikäli osaat kertoa kaikki 5. Mutta on täällä vaihtoehtoja, vähän pienemmätkin summat. Onhan tuossa nyt sitten 300 euroa 3 kaupungista, 400 euroa 4 kaupungista. Ei sekään ei ole huono. Ei. Peli on päättymässä. Saadaan pian tuo seuraava peli sitten ruutuun, kun saadaan ensin tähän nyt se oikea vastaus.
Onko sulla se olemassa? Eli mielellään kaikki viisi kuulisin. Pikapuoli. Mä tarvitsen ottaa vähän vettä, kunnes joku tänne pian saapuukin. Toivottavasti saapuu pian. Mokkamaster kahvin keiti. Jos jokukin siellä kahvia nyt juo, niin kippis vaan sinne. Minä juon vettä. Ja sitä vettähän pitääkin juoda. Mielellään semmoinen 1,5-2 litraa päivässä nyt näin kun talvisaikaa ollaan, niin olisi ihan hyvä. Kyllä. Riippuu myöskin paljon kuluttaa tietenkin. Jos käy jossain lenkillä tai muuta, niin voi ottaa muutama kuppi ylimääräistä vettä. Joo. Peli on päättymässä. Kuka tulee voittaa 300, 400 tai jopa tää 500 euroa? Mä en voi täällä odottaa ikuisesti. Te saatte nyt yhden minuutin. Yksi minuutti ja se lähti käyntiin saman tien tuolla oikeassa reunassa. Kyllä, siellä tikittää nyt kello. Enempää aikaa ei voida antaa tälle peliä. Mä haluan mun suosikkipeliä saada tänne nyt ruutuun. Joo, mennä sitä pelaamaan. Te voitte jo vähän valmistella tuossa vähän aivojumppaa. On tulossa siis kyllä. Mutta tähän tarvitaan ensin se oikea vastaus. Ja noin puolisen minuuttia on tuossa kellossa enää aikaa jäljellä. Ja toivon, että kun puhelin täällä pirisee studiossa, että me saadaan nyt ne kaikki 5 kaupunkia kuulla. Kyllä mä toivon, että me saadaan se isoin lahjakortti, nyt se 500 euroa annettu palkinnoksi oikeasta vastauksesta. Katsotaanpas, miten käy. No nyt ei olekaan aikaa enää jäljellä kuin se 10 sekuntia, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. No? Kuka tulee? Tää peli päättyy. Keneltä saadaan kuulla oikea vastaus? 3, 4 tai 5 kaupunkia vastaukseksi. Hopi hopi mukaan, vielä ehtii. 0600, 02000 numero. Heti saat kuulla linjalla, tuliko voitto sun arvalla, mutta saattaa olla, että saat kuulla myös hetki pieni. Päädyt suoraan lähetykseen mukaan. Silloin kannattaa ehdottomasti jäädä odottaa linjalle. Kyllä, kunnes sä kuulet mun ääneni. Ja tulen kysymään sulta sitten, että mikä on se oikea vastaus. Tai siis useampihan me tarvitaan. Ei se yksi riitä tähän, vaan pitää olla 3, 4 tai 5. Ja mieluiten 5 kaupunki oikein. Kyllä, näin se vaan on tänä keskiviikkona, että tämä peli on päättymässä. Mennään seuraava peli pian pelaamaan. Ja on tulossa se yksi mun ihan suosikkipeleistä. Mä tiedän, että se on monen siellä kotosoffallakin teidän suosikkipeli. Kun haetaan niitä 5 kirjaimisia sanoja, kyllä. Ja katsotaan vaan, miten käy siinä pelissä tänään. Mutta nyt tässä tämä peli mä haluan saada voittajan pikapuolin, kun peli on siis tässä päättymässä. No. Kenellä on nyt nämä kaupungit tiedossa? Nyt saman tien mukaan. 0600, 02000 vielä on mahdollisuus päästä voittamaan tämä palkinto 500 euroa, kun kerrot mulle oikeita vastauksia. 5 kappaletta. Mutta kaikki 5 täytyy silloin olla oikein. Täytyy mennä oikein. Me ollaan siis nollilla nyt oltu jonkun aikaa. Nyt pitää saada oikea vastaus. Kuka sen tuo mulle tänään? Täällä voi siis puhelin piristä minä hetkenä hyvänsä täällä studiossa. Joku teistä tulla kertomaan oikean vastauksen, tai 5 kappaletta, 4 tai 3, miten monta kerrot mulle, saa nähdä. Kuka mahtaa tulla? Hei, jotain vastauksia nyt sitten. 3, 4 tai 5, itse päätät monta kerrot oikein. Huhhuh, hei, mä pakko pian alkaa vetää tänne se toinen peli ruutuun, koska peli päättyy. Ei voida tätä peliä nyt enää pitkään pelata.
Nyt tulee arva nostanut henkilölinjalle. Halo, halo, kukas siellä? Pirjo täällä, hei. Heippa Pirjo. Nyt kuules, olisi 500 euroa tarjolla tai pienempi summa. Montako kaupunkia olet löytänyt? No 5 löysin. 5, okei. Kerroppas, mitkä ne on? No niin, ensimmäinen on Helsinki. Joo. Sitten on Turku. Joo. Kokkola. Joo. Imatra. Joo. Ja Rovaniemi. Rovaniemi. Katsotaan, menikö oikein. Se on 500 euroa. Onneksi olkoon. Hienoa. Meni just oikein. Tap, tap, ta. Yes, yes, yes. Hyvä. Eli siinä oli just ne kaupungit. Hienosti pelattu. Ja 500 euroa saatiin jakaa. Mahtavaa. Nyt kuulkaa, mennään seuraan peliin. Yes. Elikäs. Katsotaanpas nyt sitten, joka tästä tulee. Aha, mä sanoin jo. Tänään pelataan siis tämä mun suosikkipeli. Ja tänään sitten haetaan sellaisia... Viisi kirjaimisia sanoja, jossa on A-kirjain toisena ja viimeisenä. No, helppoa on tulla se eka kertomaan, joten nyt ei muuta kuin soittoja vaan sitten ja näitä arpoja ostelemaan, niin katsotaan miten käy. Otetaan kynä valmiiksi käteen. Kynä valmiina. Kuka tulee kertoa ensimmäisen? Eli 0600-02000. Mikäs on tämä meidän ensimmäinen sana nyt tuohon tähän peliin? Kuka sen osaa kertoa? No, arvo nostanut henkilölinjalla. Halo, halo, kukapa siellä? Jouko. Heippa Rallan, tervetuloa suoraan lähetykseen mukaan. Uusi peli lähti käyntiin. Viisikirjaiminen sana. Mikä on sun vastaus? No se on Helsinki, Turku, Kokkola, Imatra. Joo, mutta se meni se peli jo. Nyt on uusi peli jo ruudussa. Viisikirjaiminen sana. Joo, no en minä nyt... Kun olin tässä puhelimen ääressä justiin, niin en minä tiedä niistä vielä mitään. No katsopas, kun näet nyt ruutu, niin haetaan viisikirjaiminen sana. Toinen ja viimeinen kirja on A. Onko sulla vastaus antaa? Onko vastausta? Ei ole vastausta. Ei ole vastausta. Voi harmin paikka, harmin paikka. Kuka nyt tulee sitten avaamaan tämän pelin? Kuka osaa kertoa sellaisen viisikirjaimisen sanan, jossa on A toisena ja viimeisenä. Täytyy olla perusmuodossa, täytyy olla myöskin sellainen sana, joka löytyy sanakirjasta. Voi myöskin olla tietenkin vaikka nimi. Mutta nyt sitten ei muuta kuin mukaan, jos tiedät tämmöisiä sanoja. Elikäs, katsotaan miten käypi. Viisikirjaiminen sana A-kirjain toisena ja viimeisenä pitää olla tässä pelissä. Unohtakaa se edellinen peli, se meni jo. Se juna meni jo. Se juna meni jo. Nyt on uusi juna täällä menossa. Ja ohjeethan näkyy myöskin tuolla ruudun alareunassa sekä tuolkin pyörii sitten. Hei, nyt tulee arvo nostanut henkilö linjalle. Halo, halo, kuka siellä? Terve. Moikka. Mikä on sun vastaus? Aasi. Mikä? Aasi. Aasi, voi harmi, se on väärä vastaus. Aasi, siinä on vain 4 kirjainta. Voi harmin paikka. Siinä meni sitten pari kymppiä sivusuun. Voi voi. Kuka aloittaa tämän pelin nyt sitten tänään ihan oikealla vastauksella? Osaako joku? 2 väärää vastausta ollaan saatu jo. Ei ole todellista ja peli on vasta alussa. Ei, haloo. Nyt pitää alkaa keskittyä siellä pikkasen. No niin. Aasi. Voi harmin paikka. Mitä tulee käymään tässä pelissä tänään, kun näin hassusti lähdettiin aloittaa? 2 väärää vastausta. Kuka tulee kertoa nyt ensimmäisen vastauksen tähän peliin? Hei, 0600-02000 numero. Kuka nyt tulee kertoa? Nyt kannattaa ottaa puhelin käyttöön, koska näyttää siltä, että kukaan nyt ei osaa tätä peliä. Niin. Se on 5 kirjainta. Pitää olla. Nyt tulee arvo nostanut henkilö linjalle. Haloo, kuka siellä? No, Toivo Leo. Heippa Toivo. Tervetuloa suoraan lähetykseen mukaan. Kuule, nyt saat avata tämän pelin. Eli 5 kirjaiminen sana. Mikä on sun vastaus? No voi. Se oli mulla mielessä tuossa justiin. Älä nyt. No. Voi, että. Joku muu. Joku äkkiä nyt joku sana. 5 kirjainta. A toinen ja viimeinen. Voi, että.
Se meni mielestä pois ja ei se varmasti tuu enää. Voi ei. Voi joo. Harmin paikka. Eikö yhtäkään ei tuu mieleen nyt? Ei tuu. Pitäisikö mielessä tuossa ihan? Ai, voi harmin paikka. Voi ei. Mikä tässä nyt on? Nelikirjaiminen tuli se aasi. No sehän ei käy tähän, kun haetaan 5 kirjainta. Ja semmoinen sana, joka löytyy siis ihan sanakirjasta, perusmuodossa oleva suomenkielinen sana, se ei saa olla kyllä mikään firma tai yritys, eikä myöskään kirosana. Vaan sitten joku muu. Kuka tulee kertoa ensimmäisen tähän peliin? Nappaa sitä 20 € lahjakortti. Itse me taikka ostaa jätskiä tai vaikka jotain muuta sillä rahasummalla. 20 saa aika monet jäätelöt muuten. Kyllä. Arvo nostanut henkilö on linjalla. Halo, halo, kuka siellä? Ulla. Heippa Ulla, mitä kuuluu? No hei, kiitos, hyvää. Kiva kuulla ja kiva, kun oot mukana. Hei, miten sun päivä on lähtenyt käyntiin? Hyvin. Hienosti. Ja nyt on vielä paremmin, kun saat kertoa ekan vastauksen. Vatsa. Mikä? Vatsa. Vatsa. No, joo, hyvä on olla. Joo, vatsa, yes. Vatsa. No niin, hyvä. Juu, oikea vastaus. Mä olin kuulemassa ihan ensin jotain muuta, mutta hyvä. Vatsa. Sillä lähdetään käyntiin nyt sitten. No niin, uusi sääntö tuli mukaan peli heti. Muistakaa, myös pystyrivittäin, kun katsotte, okei, ne aat, ne täytyy aina toistua. Joo, toinen ja viimeinen, ne on kirjoitettu sen takia tuonne. Mutta tämä V-kirjain ei saa alkaa enää V-kirjaimella yksikään sana. T-llä ei saa olla kolmas, S ei saa olla neljäs. Ja tällä tavalla aina kun tulee joku uusi sana tähän, niin ne kirjaimet taas, mikä näkyy sitten pystyrivittäin, eivät saa enää toistua. Se on nyt se tärkein sääntö tässä pelissä. Mutta nyt tulee arvo nostanut henkilö linjalle. Halo, halo, kukapa siellä? Seija. Heippa Rallan. Hei. Seija, se vatsasana tuli, mutta mikä sulos kertoo? Lauta. Lauta on hyvä. Joo, lauta. Pannaan tänne lauta. Kuka kertoo sitten seuraavan? No niin, nyt saatiin hyvä drive päälle tässä. Vatsa ja lauta. Niin, ensin voi olla vatsa, sitten tuleekin lautavatsa. No niin, 30 annetaan seuraavasta oikeasta vastauksesta. Perusmuodossa oleva 5-kirjaiminen suomenkielinen sana. Ei saa olla kirosana, eikä myöskään mitään yritys tai firmaa, mutta saa olla nimi. Perusmuodossa oleva sana siis nyt haetaan. Älä lähde kääntele vääntele niitä sanoja sit suuntaan tai toiseen. Ei. Ne pitää olla ihan perusmuodossa, niin kuin ne on sanakirjassa. No niin. Kuka tulee kertomaan seuraavan? Katsotaanpas, miten käy. 5 kirjainta. A toisena ja viimeisenä. 2 sanaa meillä on. Meillä on täällä vatsa ja lauta. Mutta nyt pitää saada se seuraava kuula. Se kolmas sana tähän. Kellä on se tiedossa? En tiedä, onko kaikki saanut jotain auringon pistosta jo tässä, kun aurinko paistaa ulkona. Tuli niin hassuja vastauksia. Tuolla on 3 väärää vastausta. Hei, huhhuh. Ihan alussa. Mutta katsotaan, miten tässä käy sitten. Miten lähdetään jatkamaan tätä peliä. Mä toivon, että saadaan oikeita vastauksia nyt sitten pelkästään. Kyllä, pelkkiä oikeilla vastauksilla jatketaan nyt tätä peliä. Muistakaa se tärkein sääntö, eli pystyrivittäin ei saa ykkösessä, kolmosessa, nelosessa toistua. Ne mitä on kerrottu. Arvo nostanut henkilön linjalla. Haloo, kuka siellä? Anita Laatikan. Tervehdys, mitä kuuluu? Ihan hyvä kuuluu. No niin, hieno homma ja nyt sulla on toivon mukaan hyvä vastaus antaa. No ihan hyvä taas kerran. No niin, mikä se on? Malja. Malja. Se on hyvä vastaus, se on 30. Kiva, kiva, jes, onneksi olkoon. Malja, kyllähän se sopii tuonne. Otetaan malja sille, kyllä.
Vatsa, lauta, malja. Mm-hmm. Mikä on seuraava sitten? Jahas, katsotaan kuka tulee kertomaan neljännen sanan. Mm. Vatsa, lauta, malja. Hyviä vastauksia on tullut. Kuka kertoo seuraavan hyvän vastauksen? Kuka osaa nyt kertoa viisikirjaiminen sana? Nyt tulee arvonostanut henkilö linjalle. Halo, halo, kuka siellä? Seija. No hei, pitkästä aikaa. Mitä kuuluu? No hyvä, hyvä. Kiva, kiva. Hei, mikä sana? Pappa. Pappa. Hyvä vastaus. Pappa. Laitetaan tänne pappa. Se on aivan oikein. Pappa. Nyt sitten hei, muistakaa, että P-kirjain ei saa olla missään sanassa enää, koska P on ykkösenä, kolmantena ja nelosena. Ei missään saa tulla enää P-kirjainta. Nyt kaikki P-kirjaimet voitte unohtaa. Niin, kokonaan. Ei P-kirjainta missään muodossa. Mutta, 40 € oikeasta vastauksesta. Hyvä sana, kun tuut kertoo, niin saat tuollaisen lahjakortin. Itse meet vaikka McDonaldsin syömään tai meet vaikka Tokmanilta ostaa sokeria tai mitä itse haluatkin tehdä. Nyt tulee arvonostanut henkilölinjalle. Halo, halo, kuka siellä? Heipä hei, Ritva soittelee. No moikka, tervetuloa suoraan lähetykseen. Kiitoksia, kiitoksia. Mitäpä kuuluu? No mitäs, aurinkoinen sää. Tänään kiva. On kiva aurinkoinen sää, kyllä. Hei, nyt saat antaa mulle hyvän vastauksen. Mikä se on? No olisiko ranka? Ranka. Katsotaan. R-A-N-K-A. Se on oikein hyvä. Ranka. Käy tänne. R-A-N-K-A. Ranka. Katsotaan sitten. Voi tulla kertoa seuraavan. Seuraava viisikirjaiminen sana. No niin. Vatsa, lauta, malja, pappa, ranka. Katsotaanpas, kuka kertoo seuraavan vastauksen ja millainen vastaus on tulossa. Muistakaa se tärkein sääntö, että ei voi toistaa ne kirjaimet pystyrivittäin, mutta kun ne aat, ne täytyy toistua. Joo, mutta ei muut. Katsotaan, miten käy sitten. Perusmuodossa täytyy sana olla. Suomenkielinen tietenkin ja arvonostanut henkilön linjalla. Halo, halo, kuka siellä? No Tuula täällä, moi. Moi, mitä kuuluupi? Kuule, ihanaa, kaunis ilma. Joo, nyt saa nauttia kerrankin. Ollut sadetta ihan tarpeeksi. Joo. Hei, kuule, mikäs? Semmonen sana. Joo, kerro vaan. Naara. Mikä? Naara. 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 Joo. Kuulostaa kuule hyvältä. Naara. Aivan loistava vastaus. Sinä lähti tuosta 40 onneksi olkoon. Nyt tulee kyllä mielenkiintoisia vastauksia. Vau, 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 vau. Hyvä. Annetaan 50 seuraavasta vastauksesta. Vatsa, lauta, malja, pappa, ranka, naara. Mikä on seuraava? Mikä on seuraava? Katsotaan, 50 € saa henkilö, joka kertoo seuraavan vastauksen oikein, eli suomenkielinen sana perusmuodossa, A-kirjan toisena viimeisenä. Se ei saa olla kirosana, se ei saa olla firma tai yritys, mutta saa olla vaikka nimi. Niin. Joo, kyllä saa olla vaikka nimi, jos sellaisen vaan nyt saat sopimaan tänne. Se on eri juttu sitten se. Niin. Että ne kaikki vaan niin vaan sovikkaa. Ja perusmuodossa pitää olla suomenkielinen sana. Löytyä siis, täytyy löytyä sana kirjasta. Tänään olette kyllä yllättäneet, mutta aika uusilla sanoilla, mitä mä en muista tuolla tässä pelissä edes ollut aikaisemmin. Hienoa. Hyvä, hyvä. Joku ehkä nyt ottanut sieltä sanakirjan käyttöön. Ehkä. Se kannattaakin ottaa. Sanakirja kannattaa ehdottomasti ottaa käyttöön, mikäli olette pelaamassa tätä peliä. Se voi auttaa löytää uusia vastauksia. Ja tuoda sulle tietenkin uutta lahjakorttia.
Mutta kolme väärää vastaus saatiin heti alussa, joten nyt sitten ei ole varaa enempää vääriin. Nyt tulee arvonostanut henkilö linjalla. Haloo, kuka siellä? Ahola. Moikka, mitä kuuluu? No mitä tässä kuuluu? Niin. Hyvä, tietenkin. Hyvä, aurinko paistaa. Niin. Joo. Hei, mikä se sana sulla on kertoa? No semmoinen sana kuin kasva. Kasva. Katsotaan. K-A-S-V-A, joo. Hyvä, se on hyvä vastaus. Kyllä, kasva. Se sopii tänne. Kasva. Joo, loistava vastaus. Nyt sitten seuraava. Nyt tulee kyllä tosi hyviä vastauksia. Wow. Wow, wow, wow. Ei voi muuta sanoa. Hienoja vastauksia tulee nyt tänään. Nyt on kyllä siellä oikein sanakirja taitaa olla esillä. Hyvä, niin se kannattaa jollakin. Eli muistakaa se tärkein sääntö sitten, että nyt kun tässä on jo tässä ekassa pystyrivissä, siellä on K-kirjain, N, R, P, M, L ja V, ei saa toistua enää tähän tai tohonkaan. Sitten tässä on T, U, L, P, N, A, S, ei saa toistua enää tähän riviin. Ja neljäs pystyrivi on S, T, J, P, K, R, V, ei tuohon enää saa toistua. Mutta keksitkö vielä jonkun viisi kirjaimisen sanan, joka on sääntöjen mukainen vastaus? Kenellä on, annetaan 60 euroa, mikäli jollakin on nyt siellä, on vielä yksi sana. 60 euroa. Tänään tää tulee menee todella vaikeaksi päästä tonne alas saakka. Mä luulen, että tähän kun me päästään, nyt saadaan oikea vastaus. Se on jo hyvä, mutta jos me tuonne päästään, en tiedä miten tulee käymään. On niin paljon hienoja vastauksia tullut kyllä tänään, että oho. Nyt olette yllättäneet mua. Mä annan 80 sit seuraavasta, jos tulee nyt oikea vastaus. 80 euroa. Kyllä täytyy saada. Ei tää niin helppoa enää ole löytää. Mä mietin tässä. Ai. Tää ei oo helppoa nyt enää. Ei ole helppoa enää, ei. Tänään on tullut hyviä vastauksia. Todella hyviä vastauksia on tullut tänään. Annetaan 100 euroa sitten, jos saadaan kuulla oikean vastauksen tähän. Eli 100 euroa, jos kerrot tähän nyt oikean vastauksen. Se on 5 kirjaiminen sana. A-kirjan on toisena sekä viimeisenä. Se täytyy löytyä sanakirjasta, eli suomenkielinen sana. Se ei voi olla firma tai yritys, ja se ei myöskään voi olla kirosana. Ei. Mutta se voi olla siis nimi. Joo. Henkilön nimi se voi olla. Nyt saatte kyllä miettiä ihan rauhassa. Minä juon vähän vettä. En mä tiedä. Tää on kyllä hirveen vaikea nyt tää peli. Mä en tiedä. Mä mietin semmoista kuin halpa. Ei käy halpa. Meillä on L-kirjain tuossa. Sauna. Ei käy sauna. Meillä on U-kirjain tuossa. Ei oo helppoa. Ei oo helppoa nyttä. Kenellä on nyt siellä joku sana? Onks kellään? Siellä alkaa harmaat hiukset jo kasvaa, jos ei niitä ole jo entuudestaan. Kyllä. Mutta joku sana pitäisi löytyä nyt. 100 euroa odottaa. Katsotaan, miten käy. Nyt on niin hyviä vastauksia tullut kyllä tänään. Aivan erilaisia sanoja. Pitää olla normaalisti tässä pelissä ei saatu kuulla, niin katsotaan, miten käy. Se voi olla, että siinä on eliminoitu nyt niin paljon hyviä sanoja, joita ei voi käyttää sitten enää tässä.
ei ole helppoa. Ei ole helppoa enää. Mutta katsokaa tarkkaan ne kirjaimet, mitkä täällä on olemassa. Ja älkää vaan sitten lähdetkö toistamaan niitä, jos on yhdessä ja samassa pystyrivissä jo olemassa se kirja, mikä sun uudessa sanassa nyt on. Elikkä 100 euroa odottaa. Nyt on kyllä vaikeaksi mennyt tämä peli. Mä toivon, että me saadaan oikea vastaus nyt täällä puhelin pirisee studiossa. Toivonkaan ihan pikapuolin, mutta en tiedä. Jos ei kellään ole vastausta antaa, niin sit on vähän hankalampaa. Voi voi, tää on nyt aika vaikeaksi mennyt. Mutta nyt tulee arvonostanut henkilö linjalle. Halo, halo, kukapas siellä? Täällä on Maritta. Heippa Maritta, mitä sulle kuuluupi? Ihan hyvää, ihan hyvää. Nyt mä toivon, että sulla on oikea vastaus antaa. Jaffa. Jaffa, Jaffa. No sehän käy tänne oikein hyvin. Jaffa, kyllä. Jaffa. Kyllä, Jaffa käy oikein hyvin, hienosti. Mutta hei, vieläkö löytyy yksi? Annetaan 150, jos sulla on oikein vastaus. Olipa hyvä toi Jaffa. Se käy tuohon, mutta oi oi. Mä mietin tuossa nyt, kun pappa meillä on tuolla ja mammahan ei käy. Meillä on M-kirja jo tuossa. Olipa hankala sana toi Jaffa. Hän ei kyllä ole semmoinen, mikä heti tulee mieleen. Ei tuu mieleen Jaffa, joten jos näin vaikean sanan löysitte, niin no ehkä joku vielä löytää jonkun sanan. Saadaanko vielä tuonne yksi sana? Tähän näin. Vieläkö on sana tiedossa? Kokeile onneasi, jos vaikka tänään on sun onnen päiväs, jos on tietoa. Tää on nyt todella vaikea tää peli, koska me ollaan saatu niin erilaisia sanoja tänne. Ja nämä eliminoi aika monet kirjaimet nyt semmosia sanoja, mitä mulla käy mielessä. Kuten kerroin tuossa sauna. Ei käy sauna. U-kirjan on tuossa. Ei käy edes vasta. S on tuolla sekä T. Ai. He, annetaan 200 euroa, jos joku osaa kertoa. 200 euroa. Nyt on vaikeustaso noussut taivaisiin tässä. Katsotaan, miten käypi. Nyt siellä joku katsoo jotain sanakirjaa, joka lukee tarkkaan, etsii kaikkia sivuja, että missä on ne 5 kirjaimiset sanat. Aina löytyy joku, joka sitten ei käykään. Koska se ja se kirjain on jo siellä estämässä. Ai. 200 euroa oikeasta vastauksesta. Tää on niin vaikea, niin mä annan kyllä 300 euroa. Joo, tehdään sille 300 euroa oikeasta vastauksesta. Huhhuh. Tänään saa nähdä, miten käy. Mitään väärää vastausta en halua siis kuulla, niin tarkistakaa nyt, jos sulla on joku vastaus siellä tiedossa, niin tarkista se muutama kerta ennen kuin lähdet soittaa. Että varmasti on oikea vastaus. 5 kirjaiminen sana, tiedät säännöt jo, mutta mennään kerran läpi. Säännöt ovat sellaiset, että haetaan 5 kirjaiminen sana, jossa A-kirjain on jo siinä toisena ja viimeisenä. Ja tarkoittaa siis myös sitä, että sun pitää olla semmoinen sana tiedossa, joka löytyy sanakirjasta. Se on suomenkielinen. Se on myöskin olemassa oleva sana, joka ei ole taidettu sinne tuonne, vaan siis perusmuodossa oleva sana. Se ei saa olla mikään yritys tai firma eikä kirosana, mutta se saa olla nimi. Eli saa olla nimi. Kuka osaa kertoa sellaisen sanan tänne? Hei, kokeillaanpa yhdessä.
kokeillaan vähän yhdessä. Katsotaan nyt tarkkaan. Vatsa, lauta, malja, pappa, ranka, naara, kasva, jaffa. No. Kuka osaa vielä yhden? Jaffa on kyllä tosi vaikea. Se on kyllä tosi hienosti joku löysi jaffa. Ja se on siis sana, kyllä. Kyllä joku tietää jaffa appelsiini, miettii joku. Kyllä sehän on joku lajike tuo jaffa. Ai. Jos tämmösen sanan löysi joku, niin... Mikäs tuohon voisi sitten saada? Muistakaa se, että hei, minä en näitä kirjoita tänne. Te kerrotte mulle nämä vastaukset. Minä vaan kirjaan ne ylös tuonne. Ja vääriäkin vastauksia tuli tuossa 3 kappaletta, joten nyt sitten olkaa tarkkoja vastausten kanssa. Nyt ei saa mennä väärin. Se on 300 € tarjolla oikeasta vastauksesta. Mä en tiedä, tuotanto. Oletko sä löytänyt sanaa jo? Ei jo. Siellä ei ole sanaa. Jaffan jälkeen yhtään ihmettele. Mutta joo, katsotaan miten käy sitten. Mua ei kyllä yhtään ihmetytä se, että nyt ei löydykään sanaa noin vaan, koska tuo jaffa tuli. En mä tiedä. Tää on vähän vaikeaksi mennyt tää peli. Mä toivon, että ei mitään semmoista mahdotonta haeta. Hei, tehdään sille, että vaihdetaan tää peli pian, jos ei me saada oikeita vastauksia. Tää on niin vaikeaksi mennyt, niin mä annan kokeillaan vielä, mutta annetaan 500 € sit, jos tulee oikea vastaus. Eli 500 €. Katsotaan, jos menee, jos tulee sillä nyt sitten oikea vastaus. Ja puhelinta voitte ottaa käteen, jos tiedät oikean vastauksen. Soittaa ruusihäkyä numeroon 0600 02000. Mm. 0600 02000, yksi soitto on sama kuin yksi arpa. Heti kuulet linjalla, tuliko voitto arvalasi. Ja sieltä saattaa kuulua myös hetki pieni, pääset suoraan lähetykseen mukaan. Mikäli nämä sanat kuuluu, niin kannattaa jäädä odottamaan linjalle, vain jos nämä sanat kuuluu. Koska silloin sinä saat olla henkilö, joka pian tulet kertoo tämän 500 € vastauksen. Eli sana. Me haetaan sana nyt tähän näin. Tämä on tämän pelin viimeinen sana. Ja ei ole helppoa. Mä tiedän, että siellä aika moni nyt jo taistelee kovasti, että apuva. Kolme väärää vastausta. Nyt täytyy tulla se oikea vastaus. Katsotaanpas miten käy. Täysikäinenhän sun täytyy olla, jos oot mukana osallistumassa. Ja muista se, aina kun soitat, niin jos sulla nyt ei vastausta löydy tähän, no siihen mä en voi kyllä mitenkään, en pysty auttaakaan tässä. Tää on sen verran vaikeaksi mennyt tää peli, kun on näin pitkälle tätä pelattu. Mä toivon, että sieltä löytyy kuitenkin oikea vastaus. Ei ole helppoa, ei. Keskiviikkopäivä tässä menossa, aurinkoinen päivä on ulkona tänään. Tänään ei tarvitse sateenvarjoa käyttää. Mä uskon näin, että missään päin Suomea ei tarvitse enää käyttää sateenvarjoa. Toivottavasti näin onkin. Ainakaan minä en ottanut mukaan tänne studiolle, kun tulin autosta, koska oli niin hieno keli. Oli aurinkolasit oikein silmillä tänään. Joo, niitä ei ole tarvinnutkaan nyt vähän aikaa. Oli mukavaa. Väestöliitto meillä on siis täällä edunsaajana. Tarkoittaa sitä, että jokainen soitto kun teet, olet myöskin tukemassa Väestöliittoa. Mutta samalla saat aina sen arvan. Eli jokainen soitto on myöskin yksi arpa. Ja sieltä voi tulla mikä tahansa voitto. Vaikka tuommoinen keittiötarvikesetti voi tulla. Erittäin hieno. Mä voin kertoa, että mä ostin sellaisen toisenlaisen kuin tuo.
Ja mua harmittaa nyt jälkeenpäin, koska mä tiedän, että tämä Victorinoxin, tämä on todella hieno. Tämä on tosi hieno ja tosi hyvä ja laadukkaat veitset. Se, mikä mä sit ostin, ei ollut ehkä ihan niin hyvä. Nyt oli halpa. Mutta sen huomaa sitten, että ei ehkä ollutkaan se paras vaihtoehto se. Niin. Mutta tää on hyvä vaihtoehto kyllä tämä. Hei, joulukuusi lahjakorttikin voi tulla. No joulu tulee pian, niin sit on hyvä saada sitten joulukuusen käydä hakemassa. Kynttiläpaketti. Muistutan taas siitä kynttilöitä, jos poltatte, niin muistakaa olla tarkkana, jos teillä on lemmikkejä. Kyllä, kannattaa sitten johonkin tämmöiseen lyhtyyn laittaa palaamaan, niin sitten se. Ja semmoisen lyhtyyn, joka sitten pysyy paikoilla, että joku kissa sitten tulee ylös johonkin ja viskaa sen alas siitä. Niin, että olkaa varovaisia. No, tulen kanssa yleensäkin kannattaa aina olla varovainen. 500 euroa on nyt täällä tarjolla oikeasta vastauksesta. Kenellä on semmoinen tietää, kuka kertoo tähän nyt 5 kirjaimisen sanan? Säännöt ovat selkeät, mutta käydään ne läpi vielä yhden kerran, jos joku on äsken tullut mukaan eikä koskaan nähnyt tätä ohjelmaa aikaisemmin. Niin me haetaan sellaista sanaa, joka on 5 kirjainta. A-kirjain täytyy tulla toisena ja viimeisenä. Ja tämä sana ei saa olla mikä tahansa sana. Ei. Se täytyy olla sana, joka löytyy sanakirjasta perusmuodossa suomen kielen. Se voi olla nimi, mutta se ei voi olla yritys tai firma, eikä myöskään kirosana. No niin, joku miettii siinä, että mikä sitten voisi olla, koska täällä on aika paljon hyviä sanoja tullut ja kirjaimia löytyy pystyrivittäin. Eli muistakaa se tärkein. Pystyrivittäin, jos siellä on jo nämä kirjaimet, kuten näkyy tässä, niin nämä kirjaimet tässä ekassa pystyrivissä VLMPRNKJ ei saa enää tässä näkyä. Eli tähän ei saa tulla yksikään niistä kirjaimista. Sama juttu on tämä kolmas pystyrivi, niin tähän kohtaan ei saa tulla, mikä nyt on siinä kolmannessa pystyrivissä jo on olemassa. F, S, A, N, P, L, U ja T. Ja sitten tuohon kohtaan toi neljäs tyhjä ruutu, tähän kirjaimet F, V, R, K, P, J, T tai S ei saa tulla siihen. Sen takia tämä peli onkin aika haastava. Se on aika haastava peli kyllä tämä, mutta kokeilkaa nyt vielä. Tehdäänpä siellä, että nostaa tuo potti vaikka 600 euroon, jos se auttaa asiaa. Motivoisi vähän näitä aivonystyröitä miettimään vielä vähän kovemmin. Ja, tai avata joku, hei, tehän voitte kotona avata vaikka netti tai jos on semmoinen olemassa, niin katsokaa sieltä, aukeako sieltä joku oikea vastaus. Kaikki apukeinot on sallittu, jos olette kotosalla. Kyllä, ei kukaan tule katsoa ja tarkistaa, mitä te siellä teette tai etsitte niitä vastauksia. Niitä voi etsiä ihan mistä vaan. Aika sohvan alta, jos löytyy sieltä. Enpä usko. No niin. 5 kirjaiminen sana on hakusessa siis tässä pelissä. Täytyy olla sääntöjen mukainen vastaus. No niin. Jos sä oot täysikäinen, sä voit olla mukana osallistumassa, eli 18-vuotias täytyy olla, jos haluat päästä voittamaan. Hei, katsotaanpas vähän yhdessä nyt näitä. Mitä sanoja? No näitä on tässä tullut. Eli vatsa, lauta, malja, pappa, ranka, naara, kasva ja jaffa. No, mamma ei käy. Meillä on M-kirja jo tässä ekana, eli ei voi kertoa mamma. Se ei käy. Ja mitäs muuta sitten? Maksa. Ei käy maksa. Meillä on se M-kirjain tuossa ja ei käy ja mitä sitten muuta? Vauva. Ei käy vauva. Meillä on V on tuolla, U on tuolla. Ai, se on se kasvasana, niin siellä on hyviä toi V tuolla. Mutta tänään kertoin, että mulla on vähän outoja erilaisia sanoja. Täällä ei saunaa, ei näy missään, ei. Eikä sovikkaa tänne enää sauna. Ei käy vasta, ei. Koska T-kin on tuolla ja S on tuolla. Ihan näin, kun sanat, mitä meillä monesti on ollut tässä, niin ei käy tänään. Joten nostetaan pottiin 700 euroa. Joo. Tehän sillä lailla, että 700 euroa saa, jos
osaa kertoa oikean vastauksen. Voi voi. Jalka ei käy, kun J on tässä jaffassa. Jalka ei käy ja L ja K. Oi voi voi voi. Hankalaks meni. Osaako joku nyt sitten vielä yhden sanan löytää tänne? Eikö? Voi ei, mitä tässä nyt näin pääsi käymään. Ja kolme väärää vastausta, niin katsotaan mitä tässä pelissä käy tänään. Mutta 700 € tarjolla. Ai, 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 ai. Numeron tiedätte, eli 0600-02000. Tähän numeroon kun soittaa, niin saa aina yhden arvan. Eli arvalla voi tulla mikä tahansa voittaa. Ne näkyvät tuossa. Vaikkapa tuommoinen keittiötarvikesetti voi tulla, tai joku muu voitto. Jopa 20 000 €, joka on täällä päävoitto. Se voi tulla myöskin sinun arvallasi tuo 20 000 € lahjakortti. Ja se on semmoinen, joka käy sitten moneen paikkaan. Hurja määrä paikkoja. Voit käydä Ikeasta ostaa huonekaluja. Voit käydä vaikka Hennetsä Maurisessa ostaa uusia vaatteita. Voit käydä vaikka XXL:stä ostamassa erilaisia, sanotaanko erilaisia urheilutarvikkeita ja urheiluvaatteita myöskin. Niin. Mustia Mirri, jos sulla on lemmikkejä kotona, mullahan niitä on aina kotona, kyllä, kun on lemmikkihotelli, niin aina on lemmikkejä kotona meillä. Kyllä, ainakin on omat 3 koiraa, mulla on aina kotona. Tänään eivät ole mukana studiossa. Tiedät, joku harmittaa nyt, että oi, ei ollut yhtäkään koiraa tänään mukana. No lupaan, että ensi viikolla tulee kyllä mukaan muutama koira. Katsotaan nyt sitten, ketä tulee mukaan. Ketä tulee sitten mukaan? Joo, täällä studiossa mulla aika monesti on omat koirat tai sitten joku ehkä meidän lemmikkihotellissa oleva koira mukana. Mutta hei, mun on pakko saada tähän nyt oikea vastaus. Pitäisikö me vaihtaa tää peli? Epäilen jo tästä, ei tule löytää. Tuotanto, onko teillä sanaa kertoo? Ei, heillä ei ole sanaa. No miksi hei, jos teillä ei ole sanaa siellä takahuoneessa? Miksi me nyt odotetaan, että joku kotona olisi? Epäilen, että ei löydykään nyt enää. Ei ole totta. Hei, tehdään sille, että jos nyt saadaan kuulla oikea vastaus, niin annetaan 800 € sitten. Eli 800 €, jos saa kuulla oikean vastauksen. Kuka voittaa 800 €? Jos tää on liian vaikea, sitten ei voida mitään. Sitten vaihdetaan peliä toiseen, mutta jos nyt joku osaa vielä, niin hieno homma. Olisihan se kiva nyt kuulla se oikea vastaus. Niin, ei mitään vääriä vastauksia enää, kun 3 jo tullut. 3 väärää vastausta on 3 liikaa. On, kyllä. Pitäisi olla pelkkiä oikeita vastauksia. Välillä saadaan kyllä pelattua tämä peli niin, että ei tule yksikään väärä vastaus. Mutta aika monesti käy niin, että tulee 1 tai 2. Mutta tänään on tullut 3 jo. Oihan nenä. Joo, tämmöinen tämä on tänään. En tiedä. Ehkä se on tänään, kun paistaa aurinko, niin kaikilla on nyt vähän siellä niin kuin päät hyörällä, että ajatellaan vasta aurinkoa. En tiedä. Katsotaan, miten käypi. 0600-02000, jos sä oot täysikäinen, niin sä voit olla mukana tänään voittamassa hienoja voittoja itsellesi. Tuollahan ne pyörii koko ajan ne voitot. Merkkilaukkua ja paljon muuta hienoa. Ai. Meidänkauppa.fi. Tämmönen lahjakortti 200 €, voit käydä siellä sitten ostoksia tekemässä tuossa kaupassa. Mokka Maasteri kahvin keitin voi tulla, ihka uusi sellainen, niin keität aivan ihanat aromikkaat kaffeet siellä kotona. Tai vaikka lihashuoltovasara, se ei ole mikään tavallinen vasara sitten tuo, vaan se on ihan lihashuoltoa varten. Tämmöisiä hienouksia voi tulla sun arvalla siis voittona. Mutta joo, vatsa, lauta, malja, pappi.
Ranka, Naara, Kasva, Jaffa. Mikä nyt tähän voi sopia? Nyt mietitään yhdessä. Hei, miten se on kuin takka? Takka. Ei käy, meillä on K tuolla. Entä kassa? Ei käy kassa, meillä on K, S, S. Se nyt ei ainakaan käy. Miten sitten toi halpa? Sitä on tullut monesti tässä pelissä, mutta halpa ei käy tänään. L on tuossa, P on tuossa, ei käy halpa. Laiva. Miten laiva? Ei, kun L on tässä. Ei käy laiva. Ja V:kin oli tuossa. Miten sitten tuo... Miten Aasia? Jos A laittaisi tuo Aasia. A-A-S-I. Ei, kun S on tuolla. Kasva. Sillä on se S jo. Ei käy sekään. Hei, tää on hyvä esimerkki kyllä siitä, että tää on aika vaikea nyt, kun joku Jaffa-sana alkaa tulla tänne, niin kukaan nyt tommoista sanaa edes miettiikään. No jos joku on löytänyt jotain appelsiinia ehkä, niin sitten ehkä, mutta joo. Jaffa on myös nimi. Ja myös lajike. Hei, 800 euroa. Oi voi. Eli 0600-02000, jos sulla on vastausta antaa. Ja jos sulla nyt on siellä semmoinen palava halu voittaa voittoja, niin ei muuta kuin mukaan soittelemaan. Ja voit myöskin samalla olla mukana tukemassa Väestöliittoa. Ohjeet rullaa tuolla ruudun alareunassa. Jos et ole koskaan ollut mukana aikaisemmin, niin näkyy sieltä, mistä on kyse. Yksi sana, 800 euroa. Kuka osaa? Osaako kukaan? Mä alkaa tänään vähän ihmetyttää, että miten käy. 800 euroa on kiva summa voittaa. Mietin, kuinka monta suklaapatukkaa vaikka haet sillä tai suklaalevyjä. Oi! Niitä on hurja määrä. Mä tiedän, miten mulla toi suklaa nyt on tullut. Mullakin on maistunut suklaa nyt viimeiset päivät. Ihan niin kuin suklaa on ollut käynyt mielessä. Mä tein jopa suklaa semmoista mannapuuroa. Ei käy manna edes tähän. M on tuossa. N on tuossa. Ei käy edes manna. Mikä kävi sitten? 800 euroa. Hei, nyt meillä tulee voittajalinjalle. Halo, kuka siellä? Jaakko. Moikka Jaakko, mitä kuuluu? Mitäpäs tässä, vähän nuhan poikasta ja semmoista. Mutta aurinko paistaa, se on aina plussaa. No kyllä vähän niin kuin pilviä on, mutta joo, paistaa aurinkoihin. Kiva. Hei, mulle pikkulinnut laulaa, että sä oot voittanut tässä, kun oot ollut mukana osallistumassa. Joo, niin oli. Miten siinä niin pääsi käymään? No? Mitä siinä niin pääsi käymään? Mä pysäytän tämän auton tuohon linja-auton pysäkille, niin mä kuulin kun... sä oot autossa? Niin. Jaa, mä just. Ajan tuosta. Aja varovasti. Mä ajan tässä, että mä pysäytän tähän, niin ei renkaat porise. Joo, hyvä. Niin. No nyt joo, kuuluu. Mulle pikkulinnut leulu, että sä oot voittanut tota, niin jotain, kun sä oot osallistunut. Kerrotko siitä? Kun mä muistasin, huono muistin. Mutta voitto on kuitenkin tullut. Oliko se lahjakortti vai joku tuotevoitto? Se oli lahjakortti varmaan. Ahaa, okei. Hienoa. Mulle kerrotaan korvaa, että se oli 700 euron lahjakortti. Joo. Eikö mikä? No. Eikö, hei kuule, sä oot voittanut kuulemma tämmöisen veitsisetin, mikä mulla on täällä studiossakin. Tällainen sä oot voittanut. Tää on tosi hieno muuten.
Mä oon vähän kateellinen nyt, koska mulla on semmoinen halppisversio kotona ja tää on semmoinen tosi hyvä. Niin hei, paljon onnea vielä sulle ja kiitos, kun oot ollut mukana osallistumassa ja tekemässä hyvää meidän kanssa. Joo, kiitos vaan. Ja ihanaa aurinkoista päivää jatkoa sinne. Joo, sitä samoin. Kiitos paljon, heippa Rallan. Hei, siinä saatiin kuulla sitten terveisiä voittajalta. Semmoinen voittaja meillä oli siellä mukana. Oli autoratissa nyt parasta aikaa, niin turvallista matkaa. Hei, tässä ei ole mitään järkeä nyt pelata tätä peliä. Tämä peli on nyt nähnyt jo parhaat päivänsä, koska tämä on niin vaikea. Mä tein nyt sillä lailla, mä en kysy lupaa keltään, vaan ennen kuin tämä lähtee vaihtoon, niin mä nostan pottiin 1,000 euroa. Eli mä annan 1,000 euroa, kokeillaan 1,000, jos me saadaan oikea vastaus. 1,000 euroa. Noni. 1,000 euroa, viimeinen tarjous. Eli katsotaan, miten käy. Katsotaan, miten käy. Osaako joku kertoa tähän vielä yhden sanan? Huhhuh. Viimeinen tarjous tulla ja viimeinen mahdollisuuskin tulla kertoa ennen kuin vaihdetaan tämä peli sitten toiseen. Ei tässä kannata pitää peliä semmoista, jos ei edes meidän tuotantoa. Niin, hekään eivät löydä sieltä sanaa. He ovat etsineet netinkin kautta vissiin, kun niillä on netti siellä käytössä. Niin ehkä joku siellä kotosoffalla nyt, joka miettii, että no eihän mulla ei se ole nettiä. Ja mitä mun pitäisi löytää sanaa? Niinpä. Mäkin olen miettinyt pääni puhki jo tässä ihan tarpeeksi näitä sanoja. Ai. Mietin se joku naura. Ei käy. N ja U on tuossa. Naura ja Ärki oli tuossa. Joo, hossia, hassia, huplan, hopplan, heiplan. Mutta jos sä oot täysikäinen, eli 18-vuotias, sä oot löytänyt sanan, joka sopii tuonne. Hyvä homma. Se täytyy olla sääntöjen mukainen. Niin. Eli sääntöjen mukainen vastaus pitää olla. Älä tuu kertoa nyt mulle joku semmoinen kuin sauna. Ei, se käy. Meillä on S-kirja. No se voisi olla se S, joo. S-llä voi alkaa siis, hei huom. Se voi alkaa S-kirjaimella, kun sitä ei ole tässä. Mutta sauna, niin U on tuossa jo. Ei käy. Mm-mm. Ei käy. Ja silloin ei käy myöskään fauna. Noin F-kirjaimet kävi miettiä, kaksi F-ää tuossa, mutta F tuolla voisi olla, koska täällähän ei ole F-kirjainta, fauna. Ei käy fauna, meillä on U tuolla. Ei käy fakta. Ei, T on tuossa. No, katsotaan miten käy. Muistakaa se, että säännöt ovat tärkeät tässä pelissä. Tässä täytyy olla 5 kirjainta sun vastauksessasi. Se täytyy olla suomenkielinen sana perusmuodossa, löytyä sanakirjasta, A toisena ja viimeisenä. Ei saa olla kirosana. Nimi se saa olla, mutta ei saa olla firma tai yritys. Kyllä on tarkkaa. Ai. Onko joku kaupunki, onko semmoinen, joka kävisi vastauksessa tuohon, en tiedä. No, viimeinen tarjous on tää 1,000 euroa, mikä nyt on annettu. Eli 0600, 02000, jos sulla on siellä puhelin olemassa, voit osallistua. Ei muuta kuin mukaan vaan soittamaan sitten tähän numeroon. Aina yksi soitto on se yksi ostettu hyväntekeväisyysarpa. Eli teet hyväntekeväisyyttä samalla, autat Väestöliittoa, kun olet mukana osallistumassa. Ja se tarkoittaa myös sitä, että sä voit voittaa voittoja. Joo, jokainen soitto kun teet, niin saattaa kuulua siellä, että olet voittanut jonkun näistä hienoista voitoista, mikä täällä pyörii koko ajan vasemmassa reunassa. Jopa se 20 000 voi tulla sulle. Täällä on semmoinenkin iso summa. Kyllä. Se on päävoitto. Se on jätti lahjakortti, superlahjakortti. Näin on. Jahas, kuka mahtaa tulla kertoa vastausta? Ja millainen vastaus sieltä sitten on tulossa? Se mua jänskättää nyt tässä, koska se on aika vaikea nyt löytää. Otan kynänkin käteen tässä varmuuden vuoksi, jos mä saan tämän vastauksen pian kuulla. 1,000 euroa odottaa.
Mikä sana? Yksi sana ja 1 000 euroa. Tuohon pitäisi mahtua nyt se sana, tähän kohtaan. 1, 2, 3 kirjainta. Ei kun mukaan vaan. 0600 02000. Onko sulla sana tiedossa? Jos siellä nyt on joku henkilö, joka osaa hyvin täyttää ristikoita, no, silloin sä oot etulyöntiasemassa, jos osaat ristikoita täyttää. Asia on nyt niin, että tämä peli on siis päättymässä, niin nyt täytyy saada oikea vastaus. Peli päättyy. Eli 1 000 euroa sille henkilölle, joka osaa kertoa tämän vastauksen. 5-kirjaiminen sana. Tämä on nyt se, että mä oon valmis tässä jo laittaa tämä peli pois tästä ja mennä seuraava peli. Mutta pitää saada se yksi sana nyt sitten. Ja tonni lähtee sillä. 1 000 euroa. Yhdellä sanalla. Tähän näin. Saadaanko me? Ai eikö saada? Eikö? Saadaanko? Kokeillaanko? Vai mennäänkö pois? Miten tehdään? No mä annan mahdollisuuden vielä, jos joku nyt tietää. Jos joku teistä tietää, niin nyt sitten ottakaa puhelin käteen ja soittakaa 0600-02000 numeroon. Saattaa olla just nyt se toiminta, jonka teette, joka tuo teidät jopa ihan tänne suoraan lähetykseen mukaan. Se voi olla just näin. Ja tonnihan lähtee sulle tulemaan, jos kerrot oikean vastauksen. iPhone 13 näkyy äsken, robottipölyimuri näkyy tuossa. Semmoisiakin voi tulla pelkällä soitolla, koska yksi soitto on yksi arpa. Tämä tietokilpailuosuus tässä, tästähän tulee erillinen sitten 1 000 euron lahjakortti, mikäli sun vastaus menee oikein. Mä oon kertonut säännöt jo moneen kertaan. Kyllä. Sääntöjen mukainen vastaus täytyy tulla. Sääntöjen mukainen vastaus. Peli päättyy. 3 väärää vastausta ollaan saatu jo tässä pelissä tänään, mikä on aika iso määrä. Mä aina toivon, kun pelataan tätä peliä, että me ei saada yhtäkään väärää vastausta, koska se tarkoittaa aina sitä, että joku ei saa sitten lahjakorttia ja se on aina ikävä homma. Mutta tämän nyt, kun tuut vastaa tähän näin viimeisen sanan, niin saat 1 000 euron lahjakortti. Ja sitten joku siellä on miettinyt valmis, nokin tonnilla, ehkä mä nyt käyn ostaa uuden puhelimen itselleni tai ehkä mä käyn ostaa vaikka uuden sohvan. Niin, ihan mitä itse haluat ostaa. Uutta sänkyä tarviiko? No tonni olisi täällä tarjolla sitten vaikka Ikeasta tai Jyskistä ostaa. Näitä on tullut, näitä vastauksia. Vatsa, lauta, malja, pappa, ranka, naara, kasva, jaffa. Ja nyt tuossa on tyhjää tilaa odottamassa vaan, että sä kerrot mulle tämän vastauksen. Voi. Jänskättää. Mitä tulee käymään? Peli siis on päättymässä. Hei, kuka tulee kertomaan oikean vastauksen? 1 000 euroa odottaa. Ehkä juuri sua siellä. Tonni. Ei ole 100 euroa. Tää on 1 000 euroa. Hei, mä oon antanut mahdollisuuden nyt olla mukaan. Eikö meillä oo nyt ketään tulossa, hei, ihan oikeesti. Pitäis me nyt siirtää tää pois ja ottaa seuraava peli sitten. Peli päättyy. Jos ei kellä oo tähän nyt sitten sana antaa tohon noin, niin sitten on pakko mennä seuraava peli pelaamaan. Onko siellä se uusi peli valmiina siellä, onko? On valmiina. No niin, uusi peli on valmis, voidaanko me lähteä pelaamaan sitä? No. Eli nyt pitää saada tähän vastaus. Tähän pitää saada nyt oikea vastaus sitten ennen kuin mennään seuraava peli. Se on valmiina jo odottamassa seuraava peli. Mulla ei ole täällä se tässä studiossa, vaan se tulee sitten kuvapelinä. Mutta yksi sana ja 1 000 euroa pitäisi nyt saada. Eli nyt sitten muuta kuin toimimaan, jos haluat päästä voittamaan. No. 0600 02000. Se on se numero.
Täällä mulla on kynä valmiina. Kirjoittaa sitten tuohon 3 kirjainta. Tänään siis on 12. päivä. Jos joku miettii, tänään on 13, niin ei ole. Tänään on 12. päivä, eikä 13. Joku pelkää siellä, että apua vaan, jos onkin 13. päivä. Ei ole kuin 12. Hei, mä nyt siirrän tämän pois. Eihän tästä tule mitään. Joo, ei tästä tule mitään. Vai mitä? No? Oisko jollakin? No, yksi sana, 1 000 euroa. No. Nyt saman tien pitäisi tulla mukaan sitten, jos haluat voittaa tämän tonnin. Ei tää voi, ei voida odottaa. Peli on päättymässä. Eli 0600-02000 numero näkyy tuossa suuresti ruudussa. Yksi sana hakusessa. Tämä sana näin, tähän näin. Muista nyt se säännöt. Eli 5 kirjaiminen sana haetaan. Toisena ja viimeisenä on A-kirjain. Ja tässä kohtaa ei saa tulla yksikään näistä kirjaimista, joka tässä samassa pystyrivissä näkyy. Mm. Ja tähän kohtaan ei saa tulla mikään näistä, mikä tässä kolmannessa pystyrivissä nyt näkyy. Ja sama on tuo 4. pystyrivi. Mitä siellä nyt näkyy ne kirjaimet, niin nehän on tässä S, T, J, P, K, R, V tai F, niin ei saa tulla tuohon. Se on vaan näin. Nyt sitten heti mukaan, jos sulla on tiedossa. Onko tiedossa? No. Nyt hopi mukaan. Joo, puhelin nyt käyttöön. Tsup, tsup, ketsup. En tiedä, mikä siellä nyt. Onko kaikki tekemässä jotain lämpimiä voileipiä nyt siellä kyttämässä uuni, ettei vaan palaa. Minä tein lämpimiä voileipiä viikonloppuna. Kyllä, tuli hyvää. Mutta nyt sitten mukaan, jos haluat voittaa tonni, sit voit ostaa niin paljon kuin leipää kuin haluat ja teet vaikka lämpimiä voileipiä koko kuukaudeksi. Varmaan vuodeksikin riittäisi. Voisiko se uusi peli nyt näyttää sitten, jos ei saada tähän nyt oikea vastaus, niin. No, mitä? Mitä? Ai, kato, meillä on nyt jo ohjelma päättyy. Okei. No ei mä sitten ehditä mitään muuta peliä tässä pelata. Tähän pitää saada oikea vastaus sitten. Elikkä tähän nyt 5 kirjaiminen sana, niin joku nimikin se voi olla. Hei, muistakaa, se voi olla myöskin nimi. Jos et löydä mitään muuta nyt sieltä, niin nimi. Voisiko semmoinen olla? Aika päättyy, ohjelma päättyy. Tarvitaan yksi tänne kertomaan yksi oikea vastaus ja voittaa tonni. Yksi sana ja 1 000 euroa. Ei ole todellista. Hei, mulla tuli kello tuona. 1 minuutti. Oi ei. Keskiviikko. Hei, muistakaa se, että mä en ole täällä sitten huomenna juontamassa, vaan Anne-Mari tulee huomenna ja perjantaina. Kyllä, saatte naiskauneilta sitten katsoa huomenna ja perjantaina. Mutta nyt siis 40 sekuntia on kellossa. Kuka tulee voittaa tämän tonnin täältä? Tuu nyt hakee se tonni, jos sulla on sana. Ai. Lähetys on just päättymässä, ohjelma päättyy, pelikin päättyy ja tonni täällä odottaa ja kello tikittää ja 20 jotain väärä sekuntia tuossa kellossa enää jäljellä. Voihan nenulis, kuka nyt tulee kertoa tämän oikean vastauksen? 15 sekuntia oli kellossa enää jäljellä. No, 0600-02000 numero, hopi. Nyt saman tien kannattaa sitten alkaa toimimaan, jos et ole vielä ostanut yhtäkään arpaa, niin nyt sitten ne viimeiset mahdollisuudet on nyt viimeiset metrit tässä menossa ohjelmaa tänään, kun on keskiviikko. Kyllä. Voi. Katsotaan, miten käypi. Nyt mukaan. Yksi sana, 1 000 euroa.
nyt saman tien. Nyt nopsaa mukaan. Peli päättyy, ohjelma päättyy tälle keskiviikolle. Kuka tulee kertomaan oikean vastauksen? Kuka voittaa tämän 1000 euroa tänään? Ai, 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 ai. Miten tulee käymään? Nyt mukaan, jos sä haluat voittaa tonnin. Se mahdollisuus on vielä olemassa. Se yksi sana tarvitaan kuulla tähän näin. Yksi sana, joka sopii tänne. Sääntöjen mukainen vastaus. Suomenkielinen sana. 5 kirjainta. Se voi olla myöskin nimi. Huhhuh. Miten tulee käymään? Olisi pitänyt vaihtaa tämä peli pois. Mä arvasin tämän. Olisi pitänyt vaihtaa tämä peli pois jo aiemmin, kun ei me saada tähän nyt mitään vastausta. Ai ai, mullakin loppuu vesi täällä. Ohjelma päättyy. Peli päättyy. 1000 euroa odottaa. Ketä se odottaa? Ehkä sua. Yksi sana, 1000 euroa. Itse päätät, mitä rahalla teet. Kuka voittaa tonnin tänään keskiviikkona, aurinkoisena keskiviikkopäivänä? Tämä 1000 euroa tuo sulle vielä lisääkin aurinkoa tälle päivälle. Oi, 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 oi. Siinä on sitten juhlinnan aika. Ja syytä juhlintaan. Hei, otetaanko lisää? Saatiin lisää. 30 sekuntia lisäaikaa. Hyvät, saatiin se, koska tehdään tässä muuten saada voittajaa. Pakko saada joku nyt tänne kertomaan vastaus. Ohjelma päättyy, peli päättyy. Nyt mukaan sitten. Hopi, hopi. 0600 02000 numero siis nyt äkkiä mukaan ennen kuin on liian myöhäistä. Mä oon täällä vasta maanantaina sitten teidän kanssa sit seuraava kerran, mutta mä nyt toivon, että saadaan tää tonni jaettu. Nyt hei, nollille mentiin jo. Hei, nyt sitten äkkiä mukaan. Peli päättyy, ohjelma päättyy. Mä pakko saada vastaus. Ai, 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 ai. Mä odotan täällä niin kovasti, että joku tulee kertoa nyt se oikea vastaus. Semmonen 5-kirjaiminen sana, joka on sääntöjen mukainen. No ei nyt vielä voi lopettaa ohjelmaa. Ei, mä haluan jonkun tänne kertomaan vastausta ensin. Oi, kuka tulee? Tuu nyt sinä kertoa se vastaus, jos sulla semmonen on siellä olemassa. Huhhuh, mitä jänskäs nyt käy. Aika on niin vähän, loppumetreillä ollaan. Keskiviikon lähetys on loppumassa, päättymässä. On pakko saada vastaus nyt kuulla, koska tää meillä alkaa loppua lähetysaika. Nyt äkkiä mukaan ja kerro mulle heti se vastaus, kun tuu tänne. Arvo nostanut henkilölinjalla. Halo, halo, kuka siellä? No Tuula. Moi Tuula, mikä on sun vastaus? Saila. Mikä? Saila. Saila. Katsotaan. Saila. Saila on nimi. Ja se on oikea vastaus. Jee! Se on 1000 euroa. Onneksi olkoon. Hän katosi jo, mutta ei mitään muuta kuin paljon onnea siis kaikille voittajille tänään. Ihanaa aurinkoista päivää teille kaikille. Me nähdään maanantaina. Huomenna tulee Anne-Mari. Hei parallaan. Moi moi.